Usan radio. Kahvitauko. Tämä on Kuutaan radio ja tämä on kahvitauko ja minä olen Matti Backman ja ketkuttimme lempikarkeita. Eikä maittelainti IP lempikarkkeja. No nyt on sitten mansikka, ei ollutkaan banaani, oli mansikka oli. Oli aika hyvää ne mansikan karkki oli aika pehmeä. Onko hyvä ja maistakaan muut, minkälaiset ne on ne pehmeät ne. Hyvältä maittu. Hyvä oli, hyvältä. Kyllä mansikkakarkki maistuu tosi hyvältä, mutta se on vähän niin kuin parhaampi karkki se mansikka. On kyllä oikein hyvää. Ja nami. No, mansikkakarkku on aika hyvää. Maistuu vähän mansikkaa ja mansikalta maistuu. Mansikalta on hyvältä, mutta palaa mielellään. Minun lempikarkki on pihla ja arja karkki. Ja ei kun maistelemaan. Näitä minäkin olen syönyt lapsena. Iso mummo osti aina. Aika hyvin. Mm. Hyvää pihlaimaria, karkki on hyvää. Olen mekin syönyt pihlaimaria karkkiin pienenä aika monta. Kettukarkkiinkin olen syönyt. Ja nekin oli ihan hyviä ja pehmeitä. Pihlaimaria karkit olivat hyviä pitkästä aikaa. Kyllä ne on ihan hiekuisia ne pihlaimaria karkit. Ja maukka ja karamelleja. Ja minunkin mielestäni ne on hyviä. Ja edes minä nyt omani aina osti, kun kävin siellä. Entä muut on mieltä? Ihan hyviä ne on. Ja hyviä. Minunkin edes minun homma aina osti. Iso mun vaarin äiti osti aina pihlaimaria karkkeja. Tykkään kyllä niissäkin. Karkkeja on hyvä, hyvä mielellä. Kyllä sitten, mikä se on se lempikarkki on? Lempikarkki on edelleen hyvä pehmeä, lohkoreale. Maistellaan Anteron lempikarkkeja suklaata. Oi ihan hyvää. Maistuu suklaalle ihan hyvää. Oikein hyvää, nami. Nämä on niin hyviä karkki, että ihan kamaan hyviä, kun mille nämä olet. Nämä. Joo, hyviä olivat. No olihan suklaatkin ihan tai sulla suklaakarkki kohta melkein ihan sukkaa. Ihan karkkikäännös jokaiset syöni kohta sukurin on se niin että no eikä sulla on vitsiä. Se oli ihan hyvä se pitkästäkään se. Ihan hyvä se on se karkki, oli hyvä. No minun lempikarkki on aakkoset. Aakkoset on hyviä ja pehmeitä. Aistetaan aakkoset. Aakkoset on ihan hyviä. Aakkoset on hyviä. Yksi aakkonen taisi jäädä. Kukahan se saa? Vaikka peltulle. Vähän on hyvällä. Ihan hyvä viilit ton karkkikin. Hyvä fiilis jäi. Ovat kaikki hyviä karkkeja kyllä. Ei voi tavallaan sanoa mikä lempikarkki, mutta hyviä ovat kaikki. Ihan hyvä viilitte on. Tää on karkkikierrokkeella. Mä oon otettu aakkotia, lukkuaata ja itoa matikkakarkkiin maitteutu. Ja pihla ja karkkeja myöt. Kuusa radio kahvitauko. Karkkikerros fiilis. Ja karkkikerros suklaa fiilis. Ja ne oli oikein hyvät. Ja taitaa tulla vähän vissiin. Lisäännin ne vähän vissiin. Matilla taisi olla takapo. Minun lempikarkki on takapo. Ja takapo on lukua patukkoina. Nyt on ollut joku takapo puttikin, joku tämmönen. Ja nyt on takapo ratiakin ollut, jota jouluna myyvää. Ja Vatterilan tuotetta on Dakapo. Maitteellaan Dakapoota. No, mä kerron, että tuosta Dakapoosta tuli mieleen, että
En ole aivan varma, mutta sellainen tunne on, että sitä olisi voinut olla Suomessa 80-luvulla. Takapo on hyvää. Takapo on ihan hyvää myöskin. Itse kaikki karkit ovat olleet hyviä. Sitten kerron näistä karkista, että tämä takapo on sukkaata. Tämä oli tosi hyvä tämä no, kyllä on sukka. Hyvä. On. Sukka on tosissaan hyvä, että ei siinä mitään ole, kun se on hyvä makuista sukka. Että hyvä sukkari oli. Oikein hyvä takapo ja aivan hyvä fiilis, että tällainen toteutuu. Tämä sukkari on kismetti ja tämä on minun lempisukkaata. Että olkaapa se maistakaan. On hyvä kismetti ja vie kielen mennessä. Vettä on hyvä ja vie kielen mennettä. On kyllä hyvä. Kismettiä on ollut niin kauan kuin minä muistan, niin on pienestä pitäen sellaista 12-vuotiaista asti kismettiä. En ihan tarkkaan muista, mutta joku semmoinen televisiomainos oli joskus aikoinaan, joka tuli kismetistä, niin aika usein, mutta se on sillä tavalla jäänyt vähän niin kuin hämäräksi, että mikä se oli. Ja yksi kismetti, kukahan se saa? Vaikka Jari, kun on Jari. Joo. Lempikarkkeja. Aivan hyvä fiilis. Kismetti on erittäin maukasta. Ja lapsuus tulee mieleen. Hyvä fiilis. Nyt mä sitten kiinnon, että on ihan kiva kierros. Ja saatiin maistaa erilaisia sukkaat ja karkkia. Mutta olihan tuo minun lempisukkaat tuo kismetti, jos mikä oli. Kismetti on minun lempisukkaati ja se on aika maukasta sukkaata. Tämä on vielä aika kunapullo on aika hyvä pitää, kun avataan kalkepäivää. Ja voin sanoa myös sen, että ja toinen lempikarkki on sitten nämä vihreät kuulat. Aivan ihana makeaa. Ja sitten tietysti pihla ja marja karkki ja monet muutkin karkit menevät. Takapo on hyvä. No minä olisi myös sellainen kiitos, että takapo on tosi mahdollista. Se oli Matti lempisukkaat ja sitten Aako oli Erokka ja Andri oli sukkakarkit. Kyllä, karkki on kaikki hyvin. Ihan hyvä, kun oli karkkia. No takaa. No mikä on sinun lempikarkkiti? Minun on aakkoset. Käypä maitteematta ja väitä potti autoteeteen kuutaan pitte mediat. Gmail.com. No minäpä yritän laittaa, jos muistan. Mikä se osoite oli? Kuutaan pitte mediat. Gmail.com. Ai me pitäisi tehdä. Väittää pottia, tien otoitteet. Kuusaa radion kaamitauko, karkkikierroksella. Ohjaa kaikille paljon terveisiä. Tämä on Kuusaa radio ja maistelimme karkkeja, kahvitauko ja keskustelijoina olivat Jari-Matti, Päivi, Erkka, Andero, Perttu ja J.P. Tämä on Kuusaa radion karkkikierros. Hyviä karkkia maistuivat kaikki suussa. Karkkikierros on hyvä, palaamaan hyvä. Kuusaa radion perkele, Kuusaa radion tommata. Kuusaa radio! Kahvitauko! Vääk.